Se on hyvin hidastoiminen ovi. Oh. Hyvää päivää. Nyt on lauantai. Tampereella oli E.ON, evankelisten opiskelijoiden liittari, liittohallituskokous. Nyt on kokous ohi ja nyt ollaan täällä Miikan kanssa mehtästämässä ruokaa. Täällä on tullut hieno ilma. Aurinko paistaa heti aivan. Ei ainakaan Oulussa ollut tällaista vähän aikaa. Eilen sato lunta. Olemme Siperiassa. Halvan ruoan metsästys. Näitä sokoksen yläkertaan kannattaa mennä. Ahaa! Tuli teräasfalttia. Tuommoista 10 euroa luokkaa riittää kuulemma myöskin opiskelija-alennuksen. Mahdotonta meininkiä. Kiitos. Hyvää ruokaa kivalla paikalla ja kiva paikka, joten tämä oli aivan hyvä paikka. Erittäin hyvä paikka. Saa vielä opiskelija-alennusta vähän siihen. Ja kaikkia niin. Sokoksen yläkerrassa Tampereella. Kannattaa ehdottomasti tulla tänne syömään. Hieno liukuporraskompleksi. Oli hieman puhetta, että me yhden tutun kanssa nähtäis 5 aikoihin ja kello on kohta 5, joten nähään. Varmahan eviksillä olisi. Joo, varmaan nähdään, jos satutaan törmäämään. Kyllä siellä varmaan jossain vaiheessa. Joo. Vaikka onkin paljon porukkaa. Joo, heippa. Sieltä mun tutulta tuli justiin yhteydenotto, että se on keskustorin nurkilla ja mä justiin kävelin sieltä pois. Joten nyt mä kävelin sen takaisin. Ihminen löytyi. On syöty hyvää ruokaa, joten seuraavaksi vissiin pitäisi mennä juomaan kahvia. Ehkä. Kahvia. Todellakin. Sama paikka, mihin me Miikan kanssa meinattiin mennä syömään, mutta ei menty. Sulla on vähän hienompi malli, mitä mulla. Pakeneminen kahvilasta ja pakeneminen koko Tampereelta on lähestymässä hyvin uhkaavasti. Oli aivan hauska nähdä. Todellakin. Ja, mihin päin sä lähdet? Mä lähden sinne Rotinaan niin. Joo. Hei, tervetään seuraan kerran, kun tulossa tänne. Kyllä. Ehdottomasti. En kyllä tiedä, milloin ne on tulossa tänne päin. Kyllä, varmaan vielä joskus. Hei hei. Joo, heippa. Tuo kyseinen henkilö on näkynyt mun toisellakin videolla. Nimittäin se video Urban Laneista. Se ei kyllä kovin paljon siinä näy, mutta kyllä se osaksi siellä vilahtaa. Nyt mä suuntaan rautatieasemalle ja istun junahan 928. Junassa tietenkin kuuntelen myös musiikkia mun uusilla kuulokkeilla, jotka mä eilen ostin. Erittäin hyvät vastamelukuulokkeet, vaikka ne maksakin vähän liikaa. Päivä ja näin huikiahan ilmahan on hyvä lopettaa video, joten hyvää jatkoa kaikille!